Mä työskentelen pitkälti kansainvälisten opiskelijoiden, tutkinto-opiskelijoiden parissa ja työelämäkontaktien rakentaminen on äärimmäisen tärkeää heille siitä syystä, että he tarvitsevat työnhakuvaiheessa referenssejä Suomesta. Eli aika pienimuotoisetkin projektit kuitenkin mahdollistaa sen, että sen jälkeen heillä on laittaa omaan CV:seensä kontakti suomalaisesta yrityksestä ja työhaastattelussa mahdollisuus kertoa suomalaisen yrityksen kanssa tehdystä projektista, ja se differoi kyllä opiskelijoita, näitä KV-opiskelijoita aika reippaasti. Mutta se hyöty, mitä tästä tämmöistä työelämäyhteistyöstä opetuksessa on, niin se motivoi opiskelijoita, koska he näkee, että sillä mitä me opetetaan on merkitystä, antaa ehkä niin kuin roolimalleja, antaa mahdollisuuksia, mitä voisi tehdä. Sieltä voi löytää harjoitustöitä, sieltä voi löytää lopputöitä, kesätöitä, syntyy niitä kontakteja ja verkostoja. Ja sitten opettajalle myöskin se todellakin, että voi niin kuin pystypäin mennä sinne luokan eteen ja on niin kuin se kokemus ja käsitys siitä, että minkälaista osaamista siellä työelämässä tarvitaan. Ja parhaimmillaan siinä pystyy yhdistämään sen ne työelämäkontaktit ja opetuksen ja oman tutkimuksen, ja se on ihan timantti tai kolmio, sitä taitaa tulla, jos sen pystyy tekemään. Ja se on sellainen myöskin, että opettajalle, että on relevantti ja koko ajan oppii lisää. Että mulla ainakin on niinku semmoinen, olisi pelko, kun tällä hetkellä teknologinen muutos on niin kova ja on nämä kaikki MOOCit, eli periaatteessa opiskelijathan voi kuunnella mistä päin maailmaa nobelistien alustuksia, niin mihin ne tarvitsee sitä suomalaista opettajaa puhumaan sinne luokan eteen. Eli tavallaan niin kuin se idea, että miten mä voisin niin kuin kokeilla, mikä sopii mulle, miten mä voisin niin kuin kokeilla, että miten mä hyödynnän sitä teknologiaa, mutta myöskin, että mitä siellä luokassa tapahtuu, joka ei ole sitä perinteistä, että minä kaadan sitä oppia niiden opiskelijoiden päähän. Että on mulla semmoinenkin, sitten mulla on sellainen kurssi kuin sosiaalinen pääoma ja luottamus on tämmöinen toinen kurssi, jossa on musta hirveän tärkeää, että se on myös niinku sellainen kokemuksellinen oppiminen. Niin kuin tässä toisessakin, että miten tehdään virtuaalisissa asiantuntijatiimeissä työtä ihmisten kanssa, jota mä en ole koskaan tavannut, ja meidän pitää luoda jotain uutta tietoa, ratkaista ongelmia yhdessä, niin se on niinku aika pelottavaa ja erilaista, niin on tosi hyvä, jos sen kokemuksen saa siellä niin kuin kouluaikoina tai opiskellessa, koska sitä joutuu tekemään töissä. Että siinä voi niin kuin ehkä tuoda sen sellaisen kokemuksellisen oppimisen myöskin siihen. Ja ajattelen, että siitä syntyy sit myöskin niitä syvempiä muistijälkiä. Ja jollakin tavalla, että ne niin kuin rohkaisee myöskin opiskelijoita. Mutta kyllä itselläkin on se, että koko ajan haluaa sitä niin kuin yrittää kehittää eteenpäin, että olen relevantti, että olen niin kuin oman alani mahdollisimman hyvä opettaja myös. No minä näen, että suurin hyöty on opiskelijoille se, että he saavat tällaisen niin kuin aidon ja haasteellisen aiheen, mitä he ratkovat, ja uskon, että se nostaa opiskelijoiden motivaatiota oppia uusia asioita ja työelämätaitoja. Tietysti olennaista on se työelämätaitojen oppiminen, ja minä uskon, että se lähtee parhaiten siitä, että on sellaisia aitoja haastavia aiheita, mitä opiskelijat ratkoo. Useinhan meillä on täällä sellaisia opettajan keksimiä aiheita, ja sitten ne oppilaiden ratkaisut laitetaan sinne opettajan pöytälaatikkoon, niin se ei välttämättä motivoi niin hyvin kuin se firmasta tuleva aito haastava aihe. Totta kai se on myös opettajalle tuo uutta motivaatiota, että ei ole aina ne samat aiheet ja vanhat tutut kalvot 10 vuoden takaa, vaan aina uusi aihe, niin se nostaa myös opettajan motivaatiota. No ensinnäkin opiskelijoille se on erittäin motivoivaa. Ja niin kuin tässä eräs opiskelija sanoi, että parasta opinnoissa on se, että niiden aikana saa jo käsityksen siitä, että mitä se työelämä minun alalla on. Ja näiden kautta opiskelijat saavat sen ikkunan sinne työelämään. Ja samaten sieltä työelämästä he tulevat näkemään sen, että mitä me tehdään täällä yliopistolla opiskelijoiden kanssa. Että kyllä tuo motivaatioaspekti on oikeastaan kaikista
merkityksellisin. Ja se ei ole silloin sitä ulkoista motivaatiota, vaan se on nimenomaan sitä sisäistä motivaatiota. Opiskelijat haluavat tehdä parhaansa tämmöisessä tapauksessa ja näkevät sen erittäin merkityksellisenä. Lisäksi he oppivat niitä keskeisiä työelämätaitoja, joita tarvitaan alasta riippumatta. Yhteistyötaitoja, itsesäätelytaitoja, miten niitä tunteita ja motivaatiota säädellään niiden vaikeiden prosessien aikana. Miten haetaan tietoa, miten arvioidaan tietoa ja niin edelleen. Ja kun he ovat tämmöisissä haastavissa ongelmanratkaisuprosesseissa, niin se itse prosessi, siellä on niin kuin ups and downs, että välillä tuntuu, että jee, että nyt tämä menee hyvin, ja sitten tulee taas niitä hetkiä, että ollaanko me aivan hukassa. Mutta sitten lopussa, kun kaikki on valmista ja nähdään niitä lopputuloksia ja arvioidaan ja keskustellaan niistä, niin he ovat niin kuin itsensä voittajia. Eli se on erittäin palkitsevaa, itsensä voittamista. Ja niin opetukselle se on merkityksellistä meille kaikille, siis meille opettajille, työelämän edustajille ja opiskelijoille. Me kaikki opitaan siinä yhdessä. Jokainen tämmöinen ongelmanratkaisuprosessi on semmoinen, että me ei pystytä arvaamaan etukäteen, että mikä on se lopputulos, mihin se johtaa, minkälainen se matka on. Mutta me näissä opitaan, me heittäydytään kaikki. Et se vaatii meiltä kaikilta heittäytymistä.